Suomen tasavallan ensimmäiseksi presidentiksi valittiin kesällä 1919 Karlo Juho Stolberi. Hän oli kansanedustajana ja oikeustieteen professorina ollut mukana laatimassa maalleen hallitusmuotoa, joka oli juuri tullut voimaan ja jonka pohjalta Suomen parlamentaarista demokratiaa toteutettiin aina vuoteen 2000. Stolberin hallitusmuodon mukaan valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle, jota edustaa valtiopäiville kokoontunut eduskunta. Presidentti johti maan ulkopolitiikkaa, nimitti hallituksen ja hänellä oli myös oikeus hajottaa eduskunta. Vastapainona tälle hallituksella piti olla eduskunnan tuki, eli kansanedustajilla oli oikeus esittää välikysymyksiä, joilla hallituksen luottamus eduskunnassa mitattiin. Jos enemmistö äänesti hallitusta vastaan, sen oli jätettävä eroanomuksensa. Vuonna 2000 voimaan astuneen perustuslain myötä suurin osa presidentin valtaoikeuksista siirtyi hallitukselle ja eduskunnalle. Väinö Aaltosen veistämä Karlo Juho tolberin patsas eduskunnan edustalla paljastettiin vuonna 1959. Kaksi vuotta myöhemmin sen viereen nousi Aaltosen luoma patsas toisesta merkittävästä presidentistä, Pää Evin Svinhyvydistä.